Hyvää iltapäivää kaikille. Hauska nähdä, että teitä on näin paljon, mutta mä pyytäisin nyt heti, että älkää jääkö sinne käytölle, tulkaa tänne lähemmäs. Täällä on etupenkeissä lappuja, punaisia, vihreitä ja keltaisia. Ja niillä, jos meille tulee kiperiä paikkoja, niin kysytään aina yleisön mielipide. Koska täällä ei ole vastauksia ihan kaikkeen, eli me tarvitaan teidän apua sekä kysymyksissä että vastauksissa, niin tulkaa tänne etupenkkeihin, kun täällä on näitä lappuja. Ja täällä on myös sitten mikrofonit, ja jos haluaa kysyä jotain, niin mikrofoni on helpompi kuljettaa tähän eteen kuin sinne takariviin. Mutta esittelen ensin itseni. Olen Tiina Hetemaa, ylilääkäri THL:stä, Reformit-yksiköstä, ja olen tämän session puheenjohtaja. Meillä on fokuksessa valinnanvapaus ja yhtiöittäminen, palvelujen tulevaisuus. Ja nyt mainostaankin sitten valinnanvapaudesta. On THL:ssä julkaistu tällainen raportti hallintoalamaisesta aktiiviseksi valitsijaksi. Ja tämä kirja, niin tämä on messutarjouksessa. Tätä ei tarvitse edes kantaa kotiin, vaan tämä voi käydä tilaamassa tuolta THL:n standilta messuhintaan. Mä laitan tämän kiertämään. Se hinta on noin 20. Ja meillä on täällä 3 keskustelijaa, ja tämä tunti on rakennettu niin, että jokainen keskustelija pitää noin 10 minuutin alustuksen aiheesta, ja heillä on kaikilla erilainen näkökulma. Ja meillä on asiantuntija Ville Koiste Sitrasta. Hänen näkökulmansa on niin kuin tulevaisuuden palvelut ja mitä innovatiivisia ratkaisuja on ja muuta. Toisena puhujana meillä on advisory partner Minna Tuominen Tuessen KPMG Suomelta. Ja hän puhuu johtamisesta, henkilöstöhallinnosta ja jotain sinne päin. Just näin. Ja kolmantena meillä on laskentapäällikkö Vesa Voutilainen Jyväskylän kaupungilta, jolla on hyvin käytännönläheinen lähestyminen tähän yhtiöittämiseen, että mitä siinä pitää tehdä. Asiahan on erittäin ajankohtainen, koska ne maakunnat, jotka haluaa olla näissä piloteissa mukana, jotka alkaisivat aika pian, niin heillä pitää yhtiöittää toimintansa, ja hän antaa sitten siihen ihan käytännön vinkkejä. Mutta tämä olisi niinku se 30 minuuttia, mistä he niinku suorittaa tässä. Se 30 minuuttia on sitten teidän varassa. Mitä kysymyksiä tulee, niin niitä käsitellään ja keskusteluja. Ja se katsotaan sitten mielenkiinnolla, odotan, että mihin tämä keskustelu vie. Mutta että mä olen myös utelias ihminen, niin mä haluaisin kysyä nyt, että ketkä teistä on töissä yksityisellä sektorilla? Säätiöissä ja sitten julkisella. Niin tämä on ehkä vähän avaavaa myös näille meidän puhujille siitä, minkälainen yleisö on. Ei muuta kuin Ville, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, hei vaan kaikille. Tosi mukava olla täällä tänään. Ja tosiaan nyt me lähdetään Finnairin siivillä lentämään vähän tuonne isoon kuvaan päin ja miettimään sitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessa, ja katsotaan ehkä vähän sen laatikon ulkopuolellekin. Eli tuo kuva on eräänlainen vertauskuva siitä, että me ollaan nyt monissa keskusteluissa sotessa, me ajaudutaan siihen pihapiirin miettimiseen, miten siellä organisoidaan asiat, järjestetään puut ja istutukset ja näin edelleen, mutta todellisuudessa maailmahan on paljon isompi, kompleksisempi systeemi, jossa tapahtuu muutoksia, jotka heijastuu myös sinne meidän omaan pihapiiriin. Missään nimessä en halua väheksyä sitä pihapiirin miettimisen tärkeyttä, mutta joskus on hyvä katsoa vähän sinne eteemmäs ja isompaan kuvaan, ja miten siellä tapahtuvat muutokset vaikuttaa siihen omaan pihapiirin istutukseen. Yksi esimerkki isosta ilmiöstä, joka tulee vaikuttamaan myös soteen, kuten otsikko osoittaa, en tiedä vielä miten ja missä mittakaavassa, niin on alustatalous. Useat toimialat on jo mullistuneet alustatalouden myötä. Terveydenhuollon digitalisaatio, keskustelu usein menee sähköisiin prosesseihin, sähköisiin palveluihin, uusiin laitteisiin. Mutta itse asiassa muuttaako digitalisaatio koko systeemin dynamiikkaa, tuoko se aivan uudenlaisia toimijoita tälle alalle ja niin edelleen. Esimerkiksi maailman suurin mediatoimija Facebook tänä päivänä ei tuota yhtään uutista itse. Se tuo yhteen
maailman eri medialähteistä uutiset räätälöidysti juuri sinulle. Se tuntee itse asiassa minut joidenkin tutkimusten mukaan paremmin kuin minä itse. Tavallaan aika pelottavaa, mutta ehkä se kuvastaa sitä, mitä alusta tekee. Se ymmärtää asiakkaan tarpeet, se tuntee, se osaa ennakoida minun tarpeet. Ja miten sote valmistautuu tällaiseen muutokseen? Mitä sote haluaa omistaa? Haluataanko me omistaa rakennukset, laitteet, ihmiset ja resurssit? Halutaanko me hyödyntää sitä osaamispääomaa, resursseja, laitteita, kaikkia, mitä me tarvitaan sotessa? Mutta pitäisikö meidän ensisijaisesti keskittyä siihen, että me tunnetaan meidän hyvinkin erilaisten asiakkaiden hyvinkin erilaiset tarpeet? Et siinä on jotain opittavaa ainakin alustataloudesta, mihin siellä toimijat keskittyy. Ne pystyy luomaan yllättävän paljon lisäarvoa asiakkaalle tällä lähestymisellä. Sitten ihan konkreettisia lukuja. Mitä digitalisaatio on aiheuttanut yhdelle toimialalle? Musiikkiteollisuus on mullistunut. Harva meistä ostaa enää CD:tä kaupasta tai saati LP-levyjä. Aika moni meistä kuuntelee musiikkia streaming-palveluiden, kuten Spotify kautta tai YouTubesta katsoo videoita tai niin edelleen. Tämä on mahdollistanut sen, että on syntynyt ihan uusia toimijoita. Ja ne on vienyt vanhojen toimijoiden kilpailuasetelman. Se on tappanut vanhojen toiminnan liiketoimintaa hyvinkin radikaalisti. Mutta onko se pelkästään pelottavaa? Jos ennen sä pääsit artistiksi, levyttäväksi artistiksi ainoastaan sitä kautta, että sait sopimuksen ison levyyhtiön kanssa, nykypäivänä susta voi tulla sensaatio YouTuben kautta, jonne jokainen meistä voi tuottaa materiaalia. Miten yhtäkkiä itse asiassa digitalisaatio on mahdollistunut tällaisen valta- ja voimarakenteen mullistuksen, että levyyhtiö ei määrittelekään seuraavaa Elvistä, vaan ne seuraavat Elvikset määritellään meidän käyttäytymisen kautta. Kenen videoita me katsotaan YouTubessa? Tämä on aika iso muutos. Vaikuttaako tämä soteen? Miten sotessa tuotanto esimerkiksi? Syntyykö jotain tällaista? Syntyykö YouTuben kaltaisia alustoja, jotka tarjoaa mahdollisuuden pienille järjestöille löytää juuri ne heille sopivat asiakkaat? En tiedä. Törmäsin tuossa pari viikkoa sitten tällaiseen tosi mielenkiintoiseen artikkeliin New England Journal of Medicineissä. Siinä puhuttiin ihan uuden tyyppisestä yhteistyön tarpeesta, kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista. Lääketieteelliset menetelmät, ne on vasta niitä verrattavissa melkeinpä paloautoon. Ei lääkäri ole etunenässä, ei pitäisi olla, koska itse asiassa hyvinvointi, sehän rakentuu ihan muualla kuin siellä vaikka tulevassa sote-keskuksessa. Ja nyt jos me mietitään, miten me ollaan kehitetty meidän toimintaa perinteisesti, niin oikeastaan jokainen näistä toimijoista, joita tuolla on, on hionnut sitä omaa prosessia mahdollisimman hyväksi. Lääkettä kehitetty ja niin edelleen. Mutta ei ole mietitty, että itse asiassa, jos me yhdessä tehtäisiin asioita, saavutettaisiinko me parempi hyöty kuin kehittämällä sitä samaa instrumenttia kerta toisensa jälkeen. Ja vähän haluan herätellä siihenkin, että mikä on oikeasti se hyvinvointivaikutus, mitä me sotella voidaan saada aikaan. Suurin hyvinvoinnin ja terveyteen syntyvä vaikutus tapahtuu soten ulkopuolella. Mutta ei tarkoittaako se sitä, että sen pitäisi jäädä soten ulkopuolelle? Minkälaisia yhteistyömalleja voi syntyä sote-toimijoiden ja tuon muun kentän, esimerkiksi kunnan, vapaaehtoistoiminnan ja näin edelleen kanssa? Miten me autetaan yhteisöjä, miniyhteisöjä, perheitä? Nyt jatkossa, jos rahoitus menee siihen malliin, että ei enää saa rahaa siitä, että kävi lääkärillä, vaan että asiakas on saanut tarvitsemansa palvelut ja hyvinvointia on syntynyt, saat rahan siitä korvaukseksi. Se tarkoittaa, että me voidaan ottaa uusia keinojakin käyttöön. Mutta se todennäköisesti ei voi tulla tapahtumaan ilman, että me tehdään yhteistyötä kaikkien noiden erilaisten toimijoiden välillä ja kesken. Mutta sitten tulee kysymys, että pitääkö tämän asiakkaan kontrolloida tota hyvin laajaa monimuotoista toimijaverkostoa? Pystyykö hän siihen? Varsinkin ihmiset, joilla on todella haastava elämässä, ei heillä ole kyvykkyyttä hallinnoida tällaista laajaa monitoimijajoukkoa.
vaan olisiko mahdollista, nyt mennään takaisin ajassa tässä esityksessä, vaan olisiko mahdollista, että meillä syntyisikin joku alustatoimija, joka niputtaisi pieniä, suuria, yksityisiä ja niitä julkisia, entisiä julkisia yhteen ja toisi ne lähelle sitä ihmistä ja hänen arkeaan. Jos olisi asiakasvastaava, joka huolehtisi minun arjen haasteista. Joskus talousasiat voi olla suurin terveyteen aiheuttava stressitekijä. Ja silloin sen asiakasvastaavan pitää kyetä etsimään apua siihen talousongelmaan. Sen pitää kyetä auttamaan minua, että uskaltaisin mennä vaikka pankin kanssa keskustelemaan. Se olisi ennaltaehkäisyä. Mutta silloin meidän pitää tuntea asiakas. Meidän pitää olla asiakasta lähellä. Siinä on se iso arvo, mitä tulevassa sotessa me voidaan synnyttää. Mutta se ei tapahdu ilman, ellei erilaiset toimijat keskustele keskenään, millä tavalla me tehdään kannattavaa yhteistyötä. Myös taloudellisesti kannattavaa. Se vaatii laajaa keskustelua, että se voi onnistua. Ja sitten ihan loppuun muistutus, että kuten tuo alustatalousesimerkki osoitti, niin monesti, jos katsotaan teknologiaa ja muuta, niin me ollaan yhä enemmän globaalisti kytkeytyneitä. Maailman ilmiötkin heijastuvat meille. Me hyödynnetään työkaluja, joita kehittää maailmalla yritys X, toimija Y. Me ollaan mukana globaalissa ekosysteemissä, vaikka sote on paikallista toimintaa. Sitä kautta meidän verkostot on automaattisesti kansainvälisiä. Mutta se tarkoittaa sitä, että erityisesti pienet erikoistuneet toimijat voi löytää sieltä sen oman lokeronsa. Taas paluu siihen YouTube-maailmaan. Riittää, että löydät 1000 sinusta tykkäävää ihmistä eri puolilta maailmaa. Olet riittävän hyvä tuolle kohderyhmälle. Voidaksesi tehdä tätä YouTube-artistin elämää? Voisiko meillä sotessakin syntyä pieniä toimijoita, jotka kykenisi ymmärtämään tietyn asiakassegmentin tarpeen niin hyvin, että se voisi palvella itse asiassa koko maata tavalla tai toisella kumppanuuksien muiden kautta hyödyntämällä vaikka tällaista alustamaista logiikkaa. Tämän tyyppisiä asioita mä haluaisin, että me mietitään ja mä uskon, että tämä synnyttää paljon haasteita sinne kulttuuriin, johtamiseen ja myös yhtiörakenteisiin, mistä me kuullaan jatkossa vähän lisää seuraavissa esityksissä. Ja mä toivon, että me nähdään näitä mahdollisuuksia tuolla, mutta se ei tapahdu ilman, että me yhdessä keskustellaan ja pohditaan niitä vaihtoehtoja. Kiitoksia. Yksi kysymys on mahdollisuus esittää, jos on joku polttava. Ei ole, eli Minna, ole hyvä. Ketään. Hyvää iltapäivää kaikille. Mukava olla täällä teidän kanssa. Ville tuossa hienosti maalaili tulevaisuuden kuvaa ja siitä onkin hyvä sitten jatkaa, että miltä se johtaminen näyttää siellä uudessa toimintaympäristössä. Nyt ehkä mä en tässä omassa puheessani mene ihan niin kauas kuin missä Ville oli, eli ollaan ehkä siellä niin kuin aikajänteellä tämä päivä ja 2 vuotta eteenpäin. Mut vastaus kysymykseen, millaista johtamista, millaista johtajuutta uudessa toimintaympäristössä, tähän voisi oikeastaan todeta, että no samanlaista kuin nykyisessäkin, jos se johtaminen vaan on hyvä. Samanlaista kyllä, mutta että eri asiat korostuu siellä johtamisessa. Ja jos me lähdetään siitä, että mitä hyvä johtaminen on ja millainen on hyvä johtaja, niin hyvällä johtajalla on vankka arvoperusta siinä omassa toiminnassaan. Se johtaminen perustuu organisaation arvoihin ja tapa toimia on selkeästi määritelty. Organisaatiossa tiedetään, miten täällä voi olla ja miten täällä ei saa olla. Se, mikä muutoksessa varsinkin korostuu, on se, että asioista puhuminen, niistä päättäminen, niin pitäisi olla hyvinkin avointa. Ja voisi sanoa, että päivän muotisana on myös läpinäkyvyys. Mutta sen tulisi ennen kaikkea olla myös vastuullista. Eli koko ajan se tietty maali siellä selvillä, että mitä kohti me ollaan menossa ja miksi me toimimme näin, niin kuin meidän tulee toimia. No, hyvä johtaja toki sitoutuu siihen muutokseen, mitä hän on viemässä eteenpäin. Hän innostaa henkilöstöä osallistumaan, keskustelemaan, sanomaan mielipiteitänsä. Ja tämä voi olla tämä ylinjohtaja tai tämä voi myös olla lähiesimiehen tehtävä. Innostaminen, kannustaminen ja myös sen positiivisen esille tuominen. Mutta kaiken A ja O väittäisin tässä tilanteessa, niin on se luottamuksen rakentaminen.
Ilman luottamusta meillä ei ole onnistunutta muutosta. On se muutos sitten pienempi, jonkun yksittäisen toimintamallin käyttöönotto, tai on se sitten tämmöinen valtava muutos, jota voi sanoa, että ei monikaan yhteiskunta aikaisemmin kokeilu edes viedä läpi se, mitä me ollaan nyt tekemässä. No, millainen sitten tämä hyvä johtaja uudessa toimintaympäristössä on? Väittäisin näin, että kun me lähdetään sieltä hyvästä hallinnoinnista ja hyvästä johtajuudesta, niin tavallaan tämän ketjun ymmärtäminen, mikä on tässä oikealla puolella, eli hyvä johtaminen synnyttää hyvän henkilöstökokemuksen. Ja hyvä henkilöstökokemus synnyttää hyvän asiakaskokemuksen. Ja sitä kautta me saavutetaan sitä tuottavuutta ja vaikuttavuutta, mitä me ollaan hakemassa tässä yhteiskunnassa. Eli jos tämä ensimmäinen palikka pettää, niin me voidaan unohtaa noin loput. Puhutaan siis tosi tärkeästä asiasta. No sitten näistä ominaisuuksista. Tässä on lueteltu joitakin, ei ole suinkaan mitenkään kattava täydellinen lista. Ja tätä kun katsoo, niin voi olla, että ollaan tässä hakemassa supermiehiä ja supernaisia nyt sitten johtajiksi tulevaisuudessa. Mutta semmoisia ominaisuuksia, joita joitain voisi tässä nostaa esille, eli kun puhutaan rohkeudesta, niin tarkoitetaan, tai mä oon ainakin ajatellut niin, että tarkoitetaan silloin rohkeutta kokeilla. Ja rohkeutta myös aina välillä epäonnistuakin. Mutta niin, että uskalletaan. Ja se on semmoinen asia, mikä minusta on muuttunut Suomen maassa tässä viimeisten, mitä sanoisi, 5 vuoden aikana ehkä. Nyt uskalletaan oikeasti kokeilla ja jakaa niitä kokemuksia siitä, mitä ollaan opittu. No sitten herkkyys, eli ne tuntosarvet, mitä aina silloin tällöin perään kuulutetaan, niin niiden täytyy olla olemassa. Johtaminen on kuitenkin tekemistä ihmisten kanssa pääasiassa. Se tarkoittaa sitä, että pitää löytyä sitä herkkyyttä, ymmärtää ja kuunnella. Kun me ollaan muutostilanteessa, niin jokikinen meistä miettii, mitä tämä muutos minulle tarkoittaa. Ja sitä hyvä johtaja ei saa ohittaa. Se pitää yrittää ymmärtää sieltä henkilöstön näkökulmasta, mitä tämä tarkoittaa. Joku voi pelätä työpaikkansa puolesta, joku voi pelätä siitä näkökulmasta, että joutuu siirtymään toiselle paikkakunnalle, joku voi pelätä sitä, mitä tapahtuu työsuhdeeduille. Nämä on hyvin moninaisia nämä ajatukset, jotka tulvii sitten mieleen, kun muutos on siinä ihan käsillä. No sitten kestävyydestä. Pitää sietää epävarmuutta, pitää sietää asioiden keskeneräisyyttä ja uskoa siihen maaliin, että tuonne olemme menossa ja sinne pääsemme. Uteliaisuus toki. Uusia menetelmiä otetaan käyttöön. Tiedolla johtaminen tulee olemaan ihan varmasti sellainen asia, mitä enemmän ja enemmän ryhdytään toteuttamaan. On se sitten asiakassegmentointia, asiakastarpeiden selvittämistä ja niin edespäin. Innostavuus, kannustaminen, palkitseminen, nämä on niitä perinteisiäkin hyvään johtajuuteen kuuluvia asioita. Ehkä vielä ottaisin tuon viimeisen, eli uudistumisen. Uudistumiskyky on kaiken A ja O. Jos sitä meillä ei ole, niin sitten me ehkä mennään liian hitaasti eteenpäin ja eikä saavuteta niitä tavoitteita, mitä tässä ollaan hakemassa. Mutta kun me puhutaan uudesta toimintaympäristöstä, niin puhutaan nyt sitten yhtiöittämisestä ja siirtymisestä yhtiöihin. Koska siitähän meillä todennäköisesti tulee olemaan kyse, ja siitä Vesa sitten kohta tässä jatkaakin. Mutta kyse lienee siitä, että siksi tässä on nuo kauniit sääret tuossa kuvassa, että kuinka lujaa meidän pitää juosta, pitääkö meidän juosta. Onko tämä kisa, jossa on yksi voittaja? Vai onko kaikki, jotka pääsee maaliin, voittajia? Onko tämä meillä maraton vai onko tämä pyrähdys? Mutta kyllähän tässä on hirveästi uusia asioita, mitä meidän pitää oppia. On se sitten johtajan työpöydällä tai on se työntekijän työpöydällä. Mutta joka tapauksessa se organisaatiokulttuuri muuttuu, kun me siirrytään yhtiömaailmaan. Eli meillä tulee kilpailu, tulee hyvin liki.
Me tullaan miettimään kilpailukykytekijöitä, niin sanottuja kriittisiä menestystekijöitä. Myynti ja markkinointi. En tiedä, kuinka moni teistä on miettinyt markkinointitoimenpiteitä. Miettinyt sitä, että miten tämä meidän firma niin sanotusti brändätään, jotta asiakkaat meidät valitsee. Eli joillekin ainakin ihan uusia asioita. Nämä on kivoja asioita, mutta nämä pitää oppia. Me tullaan puhumaan asemasta markkinoilla, markkinaosuuksista, joita nyt jo tuolla kuuleman mukaan kovasti itselle hankitaan. Ja me joudutaan miettimään myös uudenlaisia tapoja kannustaa ja palkita meidän henkilöstöä. Millä tavalla me pidetään kiinni niistä hyvistä ihmisistä. Ja sitten jos me mennään sinne sote-keskusmaailmaan, jos maksusetelikäytännöt toteutuu, niin me aletaan puhua alihankintaverkostoista, todennäköisesti sopimuskäytännöistä ja niin edespäin. Tulee uusia asioita hallittavaksi. Ja osakeyhtiölaki tulee säätelemään meidän toimintaa. Tuossa puhuttiin jo vähän taloudesta, läpinäkyvyydestä, niin se voi sanoa, että se on ihan hyväkin asia. Eli meillä tulee nyt selkeästi toiminnon tuloslaskelma ja tase. Sille tulee olemaan oma toimitusjohtaja ja hallitus, eli selkeä kokonaisuus, mitä tässä nyt sitten johdetaan. Ja ehkä semmoinen, mitä tässä voisi vielä nostaa, niin on nämä liiketoimintariskit. Niitähän ei julkisella sektorilla samalla tavalla ole tarvinnut pohtia, että mitä ne nyt meidän toiminnassa ihan aidosti ovat. Ja nekin tulee hyvin osaksi nyt sitten arkea, eli me tullaan tarkastelemaan kassavirtaa, tullaan tarkastelemaan, mitä investointeja täytyy tehdä, mihin meillä on varaa. Ei ole enää sellaista tilannetta, että tehdään investointia, ne poistot ei sitten kohdistukaan sinne tuloslaskelmaan ja rasita sitä tulosta. Eli kokonaisuus näyttääkin vähän erinäköiseltä kuin aikaisemmin. Miten toimintaympäristön muutokset vaikuttaa siihen meidän liiketoimintaan? Tämmöisiä ehkä uudenlaisia asioita, mitä pitää huomioida. Mut mielenkiintoista on se, että miten henkilöstö itse kokee sitten tämän muutoksen ja miltä nämä näyttäytyy siellä arjen tekemisessä. Siitä on muutama vuosi aikaa, kun käytiin palvelusetelihanketta tehdessä niin Ruotsinmaalla ja siellä kyseltiin kovasti, että miten henkilöstö on kokenut tämän muutoksen Vårdvalin siirtymisessä. Ja silloin vaan he itse totesi siinä yhdessä tietyssä maakunnassa, että niin no, oikeastaan se kilpailu on tullut lähemmäs, raha on tullut lähemmäs, mutta toisaalta he itse koki, että heidän työmarkkinat laajeni. Et aikaisemmin he olivat jotenkin profiloitunut yksityisen taikka sit julkisen sektorin työntekijäksi, ja nyt he kokikin, että kun niin sanotusti toimitaan samalla viivalla, niin ne työmarkkinat laajeni. Tämä oli yhden henkilön kokemus. Mutta kuten sanottu, asioita, joita pitää tarkkailla herkällä korvalla ja olla valmis reagoimaan sit niihin muutoksiin tarvittaessa hyvinkin vikkelää. Kiitoksia. Kiitos, Minna. Nouseeko kysymystä? En näe. Eli Vesa saa jatkaa nyt vähän käytännön läheisemmällä. Joo, kiitoksia vaan minunkin puolestani. Eli Vesa Voutilainen ja Jyväskylän kaupungin laskentapäällikkönä toimin. Mä oon tässä omassa esityksessäni keskittymässä just tällaisiin, voisi sanoa, tiukan taloudellisiin kysymyksiin, mitä tämä yhtiöittäminen tarkoittaa ja mitä nyt sitten yhtiöitettäessä tulisi ottaa huomioon. Ja kunnathan ja kuntayhtymät, julkinen sektori yleensäkin, on, voisi sanoa, kautta aikojen yhtiöittänyt toimintoja eri perustein. Viimeisin sellainen yhtiöittämisen isompi aalto kuntapuolella liittyy tähän kuntalain muutokseen, uuteen kuntalakiin 2015, johon sisältyi yhtiöittämisvelvoite. Ja voisi sanoa näin, että kunnissa tapahtui silloin aika paljon sellaisia yhtiöittämisiä, jotka ei ollut välttämättä kovin hyvin suunniteltuja. Eli aikajänne siihen yhtiöittämiseen, siihen yhtiömäiseen kehittymiseen oli tosi lyhyt,
Ja kyllä mä luulen, että monessa kunnassa on siitä nyt otettu oppia vähän kantapään kautta. Eli voisi sanoa, että tyypillinen tällainen kehityspolku on ollut se, että kunnat on tällaisten tilaajatuottajamallien, puhutaan kvasimarkkinoista tai näennäismarkkinoista, lähtenyt tulosyksiköittämään, liikelaitostamaan toimintoja ja sitten muutettu yhtiöksi ja menty markkinoille, mahdollisesti avoimeen kilpailutilanteeseen. Ja tämä on ollut sellainen, voisi sanoa, luonteva kehitys niin, että siinä on annettu aikaa sille markkinoiden muodostumiselle. Mutta nyt nämä kokemukset siitä, että mennään nopealla aikataululla, niin on ollut aika, voisi sanoa, ristiriitaisiakin siltä osin, että siellä on voitu mennä sitten tällaisesta julkisesta monopolista, jopa yksityiseen monopoliin, joka ei välttämättä ole kyllä kovin hyvä sitten, ei asiakkaiden eikä sitten sen toiminnankaan kannalta. No, me otettiin tässä pikkasen Keski-Suomessa, voisi sanoa, niin kuin hommasta koppia ja lähdettiin jo tässä Jyväskylän valinnanvapauskokeilun rinnalla tekemään tällaista yhtiöittämismallinnusta. Ja voisi sanoa, että nämä äsken mainitut vähän, voisi sanoa, huonotkin kokemukset oli sitten meillä siinä taustalla, että me ei niin kuin lähdetty liikkeelle siitä, että me vaan tuupattaisiin näitä toimintoja markkinoille, vaan pohdittiin sitä, että millä tavalla tämä uusi tilanne, sote, maakuntauudistus, valinnanvapaus vaikuttaa siihen markkinoiden muodostumiseen, millä tavalla se vaikuttaa potilaiden, asiakkaiden käyttäytymiseen, palvelutarpeisiin. Eli lähdettiin sitä vähän pidemmältä niin kuin analyysiltä liikkeelle tässä niin valinnanvapauskokeiluyhteydessä. Ja me teetettiin tässä nyt vuodenvaihteessa muutamia sellaisia työpapereita, puhutaan tässä vaiheessa työpapereista sen takia, että ne on hyvin pintaraapaisuja vielä tässä vaiheessa, mutta ne oikeastaan mallintaa sitä problematiikkaa, sitä kokonaisuutta, mitä kaikkia asioita siinä pitää ottaa huomioon. Ja meillä tarkastelussa on ollut nämä kolme pääosaa, eli markkinoiden muutoksen ja asiakaskäyttäytymisen analysointi, yhtiöitettävän toiminnan muutostarpeet sekä sitten tämä yhtiöitettävän kokonaisuuden tuloslaskelma ja tase ja erityisesti sieltä sitten se pääomarakenne ja sen haasteet toiminnan alkuvuosina. Ja kyllähän totuus on se, että tällainen valtakunnallinen, maakunnallinen, seudullinen uusi toimintamalli tuo merkittäviä mahdollisuuksia erilaisille palveluntuottajille. Tuossa Villen esityksessä oli jo piirretty, voisi sanoa, vähän, niin kuin voisi sanoa, hyvinkin modernia kuvaa siitä, mitä kaikkia mahdollisuuksia on. Ja kyllä nämä varmasti pitää tunnistaa joka puolella tänä päivänä. Ja kun me ollaan tätä analyysiä tehty, niin ollaan havaittu se, että tämän markkinoiden avautumisen ja tarjonnan lisääntymisen myötä kysyntäkin tulee jollakin aikaperiodilla todennäköisesti kasvamaan. Ja se taas haastaa sen toiminnan rahoituksen riittävyyttä. No, se on aivan selvää, että julkistenkin toimijoiden on muutettava toimintalogiikkaansa, trimmattava palveluorganisaatiota ja oikeastaan sitä toiminnan logiikkaa käännettävää melkeinpä kokonaan toisinpäin nykyisestä. Nyt me taataan se, että kaikilla palvelun tarvitsijoilla on ne palvelut. Jatkossa meidän pitää miettiä sitä, että miten me ne asiakkuudet pystytään palvelemaan mahdollisimman hyvin. No, tähän palvelutuotannon organisointiin kohdistuu varmasti merkittäviä haasteita. Ja nyt mennään sitten aika paljon jo sinne Minnankin mainitsemalle johtamisen puolelle. Ja kyllähän meillä taas sitten voisi sanoa, kokemus on opettanut sen, että jos meillä on vain yhtiöitetty, tälleen voisi sanoa niin kuin yksinkertaisesti meidän liikelaitoksesta tehty yhtiöitä, niin kyllä se johtaminen siellä on ollut monesti sellainen kriittinen tekijä. Ne ihmiset, jotka on erittäin hyviä virkamiehiä ollut siellä meidän perinteisessä koneistossa, niin ne ei välttämättä ole semmoisen yhtiömäisen toiminnan, voisi sanoa, menestyksellisiä ja tuloksellisia johtajia sitten alkuunkaan. Eli kyllä voisi sanoa, että se johtaminen on tässä semmoinen kriittinen menestystekijä varmaan ylitse muiden. Mutta sitten
se organisointi, miten nämä toiminnot organisoidaan, miten ne organisoidaan kannattavasti, tuottavasti, jo heti alusta lähtien. Eli ei niin, että niin kuin äsken sanoin, että tuupataan ne nykyiset toiminnot markkinoille, niitä sen kummemmin pohtimatta, vaan niin, että siellä oikeasti pohditaan sitä, että mitkä on ne kriittiset menestystekijät juuri julkisen sektorin yhtiöitettävälle toiminnalle. Ja kyllähän sieltä on tunnistettu monta sellaista tekijää, joista tällaisten yhtiöiden tulisi pitää kiinni. Siellä on luotettavuus, varmuus, tietyn tyyppiset turvallisuustekijät, jotka usein liitetään julkiseen organisaatioon. Pahimmillaan käy niin, että julkinen organisaatio ei näitä tavallaan nykyisiä vahvuuksia pysty hyödyntämään uudessa tilanteessa. No sitten tämä, voisi sanoa, aika kriittinenkin tekijä on sitten tämä tuloslaskelma ja tase. Eli se, että kun ollaan markkinaosuudessa, joka tällä hetkellä saattaa olla jopa 100%, ja tiedetään, että varsinkin kasvukeskuksissa on merkittäviä, voisi sanoa, tänä päivänä haastajia tälle julkiselle organisaatiolle, niin tiedetään, että sitä samaa 100% rahoituskakkua ei tämä julkinen yhtiö tule saamaan. Niin se organisaatio on sitten trimmattava jollakin ajanjaksolla vastaamaan sitä muuttuvaa tilannetta. Toki täytyy sanoa samaan hengenvetoon, että nyt on kuitenkin maakuntakokonaisuus siinä sen trimmauksen kohteena, ei pelkästään joku kaupunki tai jopa kaupunginosa. Ja se maakunta kokonaisuutena tulee tarjoamaan paljon mahdollisuuksia sen organisaation trimmaamiselle tässä tätä uutta tilannetta vastaavaksi. Mutta kyllä sillä uusi yhtiö, julkinen yhtiö, tulee kohtaamaan myös merkittäviä kustannuspaineita, tulevia ICT-ratkaisuja, se toiminnan markkinointi, toiminnan muuttaminen, kaikki tulee syömään alkuvaiheessa paljon pääomia. Ja se ongelmahan tietysti on se, että pääomarakenteeltaan tällaiset yhtiöt on varsin ohuita. Ja kyllä meillä niin kuin on näissä arvioinneissa tultu aika, voisi sanoa, niin kuin vakaviinkin laskelmiin siitä, että millä pääomarahoitusmalleilla tällaiset maakunnan uudet yhtiöt sitten lähtee tätä toimintaa tekemään. Arvioita on tehty siitä, mitä pääomaa tällainen toiminnan käynnistäminen vaatii. Eli kyllä siitä pystytään näiden laskelmien tuloksena näkemään, että mikä se pääomatarve on. Nyt vaan kysymys on siitä, miten hyvä koneisto tavallaan, voisi sanoa, markkinoiden näkökulmasta, asiakkaan näkökulmasta, sen tuotannon näkökulmasta pystytään luomaan sitten, että sellainen tietynlainen riskipääoman tarve olisi mahdollisimman pieni. Eli kyllä tässä voisi sanoa, että jo tämmöisellä pintaraapasulla, mitä me ollaan tuossa Keski-Suomen maakuntavalmistelussa ja Jyväskylän valinnanvapauskokeilussa tehty, niin on nähty aika paljon haasteita, jotka liittyy tähän yhtiöittämiseen, mutta toisaalta taas on nähty myös paljon mahdollisuuksia, koska kyllähän täällä perinteisissä organisaatioissa on sellaisia vahvuustekijöitä, jotka kyllä varmasti kantaa sitten sinne uusiin yhtiöihin saakka. Kiitoksia. Onko nyt Vesalle kysymystä erityisesti? Ei. No sitten mä kysyn Kirsillä, että mitä se meidän viestiseinä tällä hetkellä? Katsotaan, jos me saataisiin se viestiseinä tuonne näkyviin. Joo, että jonkun verran tuli kommentteja, mutta tässä voisi yksi tuommoinen yleinen olla tämä, että päästäisiin asiakasnäkökulmaan. Mm. Onko asiakkaalle väliä, onko kyseessä yhtiö vai jonkun muun tuottama palvelu? Mä kysyn sitä nyt eka teiltä ja sitten sen jälkeen yleisöltä. Että siellä on ne punaiset ja vihreät ja keltaiset laput, niin mitä mieltä olette? Onko asiakkaalle väliä? Kuka on tuottaja? Ei saisi olla väliä. Eli mun mielestä järjestäjän eli tulevien maakuntien pitää vastata siitä, että se palvelu on
asiakkaalle turvallista ja laadukasta, riippumatta siitä, kuka sen tuottaa tai mikä sen tuottaa. Minna? Samaa mieltä, eli sen ei, se ei pitäisi olla, sanotaanko, sen valinnan kriteeri, että minä nyt haluan ehdottomasti yksityiselle, vaan kyllähän se pitäisi olla se palvelu, mitä sieltä saa, mitä lähtee hakemaan, joka ratkaisee. Joo, ei voi muuta kuin allekirjoittaa, että me ollaan Sitranakin tehty selvityksiä itse asiassa hiukan siitä, että mitä ihmiset odottavat palveluntuottajilta tai onko väliä julkinen, yksityinen ja näin edelleen. Niin kyllä se vaan niin kuin esimerkiksi palveluiden saatavuus on se, mikä ohjaa, että mihin minä menen asiakkaaksi. Mutta sehän onkin mielenkiintoista, että tähän kysymykseen haluan nostaa niin kuin sen näkökulman esille, että kehittyykö tämä, että aletaanko myöhemmin vähän samalla tavalla kuin ruokakaupoissa luomutuotteet ja muut, näiden kysyntä on kasvanut, koska halutaan osoittaa tällaista aktiivisen kuluttajan ja vaikuttavan kuluttajan roolia, niin tuleeko meillä näkymään sotessakin vahvemmin sellainen näkökulma, että hei, me olemme vastuullinen tuottaja tai panostamme vaikka tämän seudun vanhusten hyvinvointiin, voitoistamme osan tai näin edelleen. Syntyykö tämän tyyppistä liikehdintää kentällä vai ei? Et se on mielenkiintoista nähdä, että Yhdysvalloissa jopa on syntymässä tällainen uudenlaisten yhtiöiden malli, missä kilpailukyky haetaankin tällaisesta vastuullisuuskulmasta ja siitä, että panostetaan yleiseen alueelliseen hyvinvointiin. Ja sitten yleisö punainen, jos olette sitä mieltä, että kyllä sillä on väliä, ja vihreä, jos olette sitä mieltä, että ei ole väliä. Siellä on muutamia punaisia, suurin osa vihreitä ja jotkut on hieman epävarmoja. No nyt kun yleisö on nostanut noin, niin mä kysyn nyt toisenkin kysymyksen, että uskotte, kun Vesa puheessa ja Minnakin mun mielestä peräänkuulutti, että nyt tarvitaan erittäin asiantuntevia, hyviä johtajia, ja kun te olette sieltä toiminnan keskeltä hyvin monet, niin oletteko te sitä mieltä, että meiltä löytyy tällaisia ammattijohtajia? Vihreät laput ylös, jos olette sitä mieltä, ja punaiset, jos ei, ja sitten saa laittaa keltaistakin. No tämä on nyt vähän niin sille, että täällä on enemmän vihreätä ja keltaista, ja täällä on punaista, mutta että tämähän on nyt varmaan, että aika näyttää sitten, että mihin suuntaan mennään, mutta kaikki on varmaan sitä mieltä, että niitä tarvitaan. Ja sitten toinen kysymys nyt teille myös, että kun otettiin tämä läpinäkyvyys, niin oletteko te kokenut nyt, että tämä on ollut tämän asian vienti läpinäkyvää teidän siellä lähiympäristössä, kun on näitä eri työryhmiä ja muita? Nyt punaisia nousee aika paljon, jokunen vihreä. Joo. No niin, kiitos. Nyt mä pyytäisin teitä nyt kommentoimaan toistenne esityksiä. Et oliko joku sellainen asia, mikä nyt tuli, että mihin haluaa ottaa heti kantaa? No mä voisin kommentoida Villen esitystä, että erittäin keskeinen huomio, kun meillä on tehty tätä yhtiöittämisselvittelyä tai käynnistetty sitä, niin on se, että pelkästään nykyisillä toimintamallilla ei tulla jatkossa pärjäämään. Eli kyllä mä niin näkisin niin, että tarvitaan tämän tyyppisiä avauksia ja mietittävä on sitä, että miten niitä voidaan viedä eteenpäin, koska ne voi olla niitä kriittisiä menestystekijöitä, mistä sitten Minna tuossa omassa esityksessään puhuu. Niin välttämättä meillä ei ole samanlaista muutosta kuin mitä on musiikkibisneksessä tapahtunut, mutta varmasti muutosta tapahtuu, että kuinka radikaali se on ja millä aikavälillä, niin se on aika kiinnostava kysymys. Nimenomaan, ja nythän tässä on se mielenkiintoista, että tietenkään tuollainen täysin tuo alustamalli, just mikä musiikkiteollisuudessa tai muussa on tapahtunut, on mahdotonta syntyä tässä sotessa, koska me tätä ei voi globaali jätti viedä Kiinaan tätä alaa. Meitä, älkää pelätkö, sitä ei tapahdu. Ei voida viedä sote-palveluita Kiinaan ja sieltä pyörittää. Et kyllä ne aina jää tähän meidän lähelle. Mutta tiettyjä tällaisia toimintamalleja ja prosesseja me voidaan ottaa opiksi sieltä. Ja varmastikin se on tehokasta monella tapaa hyödyntää resurssien yhteiskäyttöä ja niin edelleen. Ja panostaa itse asiassa enemmän siihen asiakkaan kohtaamiseen. Mutta mitä niin kuin Minnankin esityksessä tuli ja itse asiassa Vesallakin, niin tässähän meidän pitää luoda aivan uusia käytäntöjä, siis johtamisen käytäntöjä verkostojen johtamisessa, miten uudistutaan jatkuvasti ketterät kokeilut, mitä mainitsit ja näin edelleen, että millä tavalla sitä johdetaan, tällaista jatkuvasti hiukan muuttuvaa, palaset loksahtelee uusille paikoille,
ihan uudenlainen ympäristö ja näin edelleen, uudet sopimusmallit sitten taas täällä yhtiössä. Et tässä rakennetaan tätä yhdessä. Me ei voida odottaa, että taivaalta putoaa malli valmiina, vaan niin järjestäjä kuin tuottajat, niin tässä on jokaisella aika paljon opittavaa ja siksi yhteistyö olisi tosi tärkeää. Tähän jos vielä saa jatkaa, niin kyllä välillä voi sanoa, että ei huolestuta, mutta välillä kummastuttaa ja ihmetyttää se, että miten sote-sektorin henkilöstö oikeasti jaksaa ja pystyy pitämään jalat maassa ja keskittymään siihen perustehtäväänsä, koska me katsotaan sinne monta vuotta eteenpäin, me puhutaan digitalisaatiosta, me puhutaan rakenteista, me puhutaan yhtiöistä, jotka kuitenkin joillekin ihmisille on niin kuin vähän tuntemattomia, hankaliakin asioita. Ja kuitenkin se, mikä tässä on tärkeintä, on se perustehtävä ja se asiakas. Niin tässä on semmoinen niin kuin aika laaja skaala, mistä me itse asiassa puhutaan. Sitten Kirsille. Joo, tänne viestiseinälle on nyt monia erilaisia kysymyksiä tullut, mutta mä luulen, että me pidetään vähän tämmöinen yleisempi linja tässä. Ja tämmöinen kysymys, millä tavalla kuntien sote-toiminnan täytyy muuttua, jos toiminta yhtiöitetään henkilökunta julkiselta yksityiselle? Joo, kyllähän tässä monia erilaisia haasteita ja muutostarpeita tulee kuntasektorilla olemaan. Ja oikeastaan mä vähän käännän tätä toisinpäin, että jos ei muututa, niin tässä on käymässä sillä tavalla, että täällä nämä muut toimijat kuin se kuntataustainen toimija tulee varmasti houkuttelemaan niitä nykyisiä kuntaosaajia pois sieltä kuntien ja tulevien yhtiöiden palveluksesta. Eli kyllä kunnalla on tässä merkittävä haaste tässä yhtiöittämisprosessissa ja toisaalta maakunnalla sitten jatkossa yhtiöittävän toiminnan pyörittäjänä ja ylläpitäjänä oikeasti tehdä hyvää henkilöstöjohtamista ja muutosta, koska muussa tapauksessa ne osaajat viedään kunnalta. Kuinka moni yleisöstä kokee, että työmarkkina-asema paranee? Niillä on sitä vihreän lapun ja ne, jotka kokee, että ei parane, niin punaisen. Eikä, siis nythän tehdään julkista sitten yksityisen että julkisen toimijan. Siis mehän puhutaan koko ajan nyt niistä suoravalinnan palveluista, jotka julkisesti rahoitetaan. Yksityinen pysyy ihan yksityisenä erikseen. Mutta työmarkkina-aseman, kenen mielestä paranee? Aika moni kokee kuitenkin, että paranee. Osa epävarmoja, osa on selkeästi mieltä, että ei parane. Mutta täällä oli yksi kysymys. Saisiko mikrofonin tänne? Ja mielellään kiitos. Esitelkää itsenne. Ennen kysymystä. Mä olen Raisiosta, Leilämyllö ja valtuuston jäsen ja sosiaalityöntekijä Salossa. Mutta mua niin kun askarruttaa se tässä, että koko ajan mollataan julkisen sektorin työntekijöitä. Et itse pitkän elämäni aikana olen saanut pelkästään hyvää hoitoa, hyvää palvelua ja myöskin lähipiirissä on saatu hyvää palvelua. Että niin kun, ja samat ihmiset, siis lääkärit esimerkiksi, jotka ovat kuntasektorilla, antavat sitten palvelua myöskin siellä yksityisellä sektorilla. Et mikä taikatippu se on, että se lääkäri on sitten parempi, kun se on siellä yksityisellä sektorilla, kuin että hän on siellä julkisella sektorilla. Siis, jotenkin se, että tässä on syynä se raha. Ei suinkaan se, että oltaisiin saatu huonoa hoitoa ja se, että niin kuin resurssit ei tule riittämään, niin se on se syy. Mutta sitten olisin kysynyt ihan sitä vielä tuohon liittyen tuosta väliä, onko kyseessä yhtiön vai jonkun muun tuottama palvelu, että miten se taloudellisesti sitten, kuka sen välirahan siitä maksaa, kun asiakas valitsee sen palvelun? Niin käytännössähän maakunnan järjestäjän kukkarosta maksetaan kaikki palvelut ja asiakkaallehan se ei sitten käytännössä se sama palvelu voi maksaa eri tavalla, oli se sitten julkinen yhtiö, markkinoilla toimiva osakeyhtiö, muu yhdistys, säätiö, joka sen palvelun tuottaa. Eli kyllä käytännössä se on asiakkaalle samanhintainen, mutta maakunta on tässä sitten se, joka sitten maksaa sen summan sitten näille palveluntuottajille. Joo, ministeriössä on asiakasmaksutyöryhmä olemassa, asiakasmaksulakia muutetaan ja on tarkoitus, että tulee yhtenäiset maksut. Lisää kysymyksiä. Nyt teillä on elämänne tilaisuus viedä keskustelua minne haluatte.
Mä voisin itse asiassa tuohon, tuo oli hirveän hyvä pointti tämä, että joissakin keskusteluissa mollataan julkista sektoria, onneksi ei kaikissa. Mä näen paljon myös itsekin törmään tilaisuuksissa, missä kehutaan paljon, että sen verran se on hienoa nähdä, että nimenomaan ei tässä pitäisi nähdä sitä, onko se julkinen vai yksityinen kolmas sektori, kuka hyvä ja kuka huono, koska me tehtiin tässä alkuvuodesta selvitys, jos kysyttiin, niin itse asiassa ihmiset on tosi tyytyväisiä julkisiin palveluihin, siis keskimäärin. Yleisesti. Poikkeuksia löytyy. Ja totta kai siinä on ollut, jos mietitään työterveyshuoltoa ja muuta, miten se rahoitusmalli ja näin edelleen toimii, niin totta kai silloin, jos on insentiivejä tuottajalla palvella sua niin paljon kuin sä ikinä haluat, niin totta kai silloin se palvelu voi tuntua todella hyvältä, kun tehdään ehkä turhiakin testejä tai näin edelleen. Mutta se, että lähtökohdat, mä niin kuin itse haluaisin luoda, kyllä kannustaa siis julkista sektoria siinä, että siellä on huippulaatuista osaamista, siellä on sydän paikallaan ja näin edelleen, mutta nyt vaan niin kuin avaramieleisesti katsomaan niitä tapoja toimia hyvin niin kuin uudella tavalla, osallistua itse siihen määrittelyyn, keskusteluun, kuinka asioita tehdään ja näin edelleen, että sellaista niin kuin uudistumishalukkuutta ja tahtotilaa, mutta että osaamista kyllä piisaa, että siitä mä en ole yhtään huolissa ainakaan itse. Minna. Ja oikeastaan sanoit musta hyvän asian, että joka tapauksessahan tässä on uudistuttava. On. Ja niitä toimintamalleja pitää kehittää, että nyt tämä keskustelu pyörii vaan tietenkin aika paljon yhtiöittämisen ympärillä ja siihen liittyy paljon pelkotilojakin, mutta faktahan on, että ne uudet toimintamallithan tässä sitten loppujen lopuksi ne niin sanotut kustannushyödyt ja tavoiteltavat säästötkin sitten tuo. No mistä ne tulee ne uudet toimintamallit? Tuleeko ne ylhäältä alas vai onko nyt enemmän mahdollisuuksia niin kuin työntekijöillä omia ideoitaan lähteä kehittämään? No, oma kokemus ainakin maailmalta, jos katsoo mikä trendi on, niin itse asiassa syntyy aika paljon tällaisia hoitajavetoisia klinikoita ja niin edelleen. Toki lääkäriyrittäjiäkin tai yrittäjälääkäreitä, kumminpäin se nyt sanotaankaan, niin syntyy. Mutta ennenhän tämä usein on ollut, että lääkärit ovat perustaneet yksityisen lääkäriaseman, joka on lähtenyt kasvamaan ja näin edelleen. Että aika moni tarina on mennyt tältä suunnalta. Kyllä meidän niin kuin skenaarioissa nähdään paljon sitä, että hoitajat, sosiaaliohjaajat lähtee rakentamaan uudenlaista palveluyritystä. Itse asiassa tämähän on sote-palveluiden uudistus. Että se palvelusana on hyvä muistaa, ei pelkästään rakenteiden, että se palveluyritysten paikka on nyt ja tässä. Ja sitten yhtäkkiä siellä sitä lääketieteellistä osaamista toki otetaan mukaan, mutta se palvelun pitäisi olla nyt se keskeinen asia. Ja mä uskon, että ihan sellaisilla ammattiryhmillä, jotka ehkä nyt on ollut vähän syrjässä tai tuntuu, että poljetaan alas, niin nyt on niin kuin mahdollisuus nousta kukkaan ja puhjata kukkaan ja nousta esille. Mutta se tietenkin jokaisesta ruohonjuurelta se lähtee. Pitää olla rohkeutta ottaa askeleita ja nostaa profiilia. Okay. Joo, ja kyllä mä tuossa kuuntelin äsken tätä eturivistä, että mikä siis rahoitus on ollut kyllä keskeinen kriittinen tekijä tai sen rahan vähyys siihen, että se palvelu tänä päivänä, vaikka sitä olisi haluttu antaa tietyllä tavalla niille paikallisilla parhailla tavoilla, niin on jouduttu kuitenkin ajamaan sen rahan puutteen takia tiettyyn formaattiin. No, tämä uudistus ei välttämättä tuo rahaa lisää, mutta mä väitän, että se haastaa toimijoita, oli ne sitten yksityisiä tai julkisia, ottamaan sieltä ihan kentän tasolta ne parhaat käytännöt nyt sitten käyttöön, koska ne on niitä menestystekijöitä. Minna. Ja kyllä mä uskon, että kun tässä nyt rakenteet muuttuu, niin kyllähän meidän yhteiskunta ja me ihmisetkin muututaan. Eli kyllä sieltä niin kuin kuluttajien tarpeista, meidän niin kuin asiakaskäyttäytymisestäkin syntyy jo painetta uudistaa toimintatapoja. Että jos me mennään 10 vuotta taaksepäin, oliko silloin vielä jonotettiinko me jonnekin pankkitiskille vai ei. Mutta eihän on paljon sellaisia asioita, mihin me ei haluta palata. Ja kaikki on tapahtunut kuitenkin aika lyhyessä ajassa. Eli asiakkaat, kuluttajat, potilaat, millä nimellä me halutaankaan kutsua, niin haluaa myös muutosta. Ja siihen on pystyttävä vastaamaan. Osa tulee sieltä, osa tulee maailmalta. Eihän me olla täällä suljettujen rajojen sisäpuolella. Toki kun tulee niin sanottuja uusia isoja tai pieniä innovaatioita, niin muun muassa Sitran vetämänä johdollahan niitä myös sitten tuodaan tänne Suomeen ja hyödynnetään, tehdään niistä suomalaisia versioita. Mutta hyvin monelta suunnalta tulee näitä paineita ja toisaalta mahdollisuuksia uusiin toimintamalleihin. No itse mä lääkärinä olen miettinyt sitä, että tässä puhutaan paljon nyt sitä julkisen puolen muutosta ja
kuinka suuri se on, mutta että jos miettii sitä yksityislääkärin toimijuutta, jos hän lähtee tällaiseen uuteen sote-keskukseen, niin mun mielestä niin kuin hänen toimintatavat tulee radikaalimmin muuttumaan. Ja hänelle se toimintaympäristö on huomattavasti vieraampi kuin niille, jotka on tällä hetkellä julkisissa peruspalveluissa, koska kun lakia katsoo, niin kyllä se sote-keskuksen toiminnat on hyvin paljon samoja, mitä on näissä sosiaali- ja terveysasemilla. Eli se on julkisen puolen työntekijöille huomattavasti tutumpaa se työ, että niillä puhtaasti yksityisillä ammattiharjoittajilla on aika paljon oppimista tässä kyllä. Kirsi. Joo, täällä on nyt aika monta kysymystä taas tullut. Vähän tuohon edelliseen viittaa, että onko yksityisellä ammatinharjoittajalla mahdollisuus perustaa toimintaa uuteen soteen? Sitten mietittiin, että montako yhtiötä maakuntaan tulee. Vesa. Joo, tätä varmasti pohditaan kaikissa maakunnissa tällä hetkellä, että millaisia palvelukokonaisuuksia, kuinka laajoja vaatimuksia tälle palveluntuotannon paketille esitetään, koska mitä enemmän vaaditaan, niin sitä isompia toimijoita se yleensä sitten, niin kuin, sitä isommat toimijat siihen palvelupakettiin pystyy vastaamaan. Toki nyt taas tuonne Villen suuntaan vähän niin kuin, tällaista mahdollisuuksien kenttää, että pienillä toimijoilla voi tällaisissa verkostoissa olla aivan uudenlaisia. Kyllä. Toimintamahdollisuuksia, mutta tämä on monen tekijän summa kyllä, että se haastaa nyt tällä hetkellä sitä maakunnan järjestäjän suunnittelua tosi paljon, että ei tule sitten sitä tilannetta, että sinne pääsee ainoastaan niin kuin sitten todella isolla niin kuin toimintokokonaisuudella. Silloin niille pienille ei jää tilaa. Ja tämä on hyvä, että tämä on nostettu myös vahvasti keskusteluun mukaan, että alusta pitäen otetaan myös pienet toimijat ja mietitään, että millä tavalla näitä sitten mahdollisuuksia voisi heille tarjota. Täällä on näköjään joku tällainen kysymys. Minkä sopimuksen uudet maakuntien yhtiöt ottavat lomaedut? Osaako yleisöstä joku vastata? Tai paneelista? Anteeksi. Tämä lomaedut, että maakuntien yhtiöiden sopimukset, että minkälaiset lomaedut on? Nämä ilmeisesti tarkoittaa nyt niitä palveluita. Tätähän ei ole varmastikaan päätetty, että olisi ollut aika hauska kuulla, jos joku olisi tiennyt asiasta enemmän. Sitten täällä kysytään, että mikä on vakuutusyhtiöiden rooli jatkossa. Vakuutusyhtiöiden rooli on sama kuin tälläkin hetkellä. Yksityinen puolihan tulee edelleenkin olemaan ihan normaalisti yksityinen, ainoastaan että Kela-korvaukset sieltä poistuu sitten tässä parin vuoden päästä, mutta että vakuutusyhtiöt edelleenkin myyvät vakuutuksia varmasti, että se ei tule muuttumaan. Täällä kysytään tällä ihan suora Vesa sulle, että voitko Vesa avata jonkun hyvän yhtiöittämiskeissin? Joo, eli kyllähän kaupungit, kunnat on yhtiöittäneet toimintoja tosi niin kuin paljon viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Mun kokemus on viimeisen 17 vuoden ajalta kuntakentästä. Jyväskylässä on yhtiöitetty muun muassa kiinteistöpalveluja, joka kiinteistön huolto, kunnossapito, siivouspalveluja. Ja sehän on meillä ollut sellainen, niin kuin voisi sanoa, jatkumo niin, että on ollut ensin tällainen nettoyksikkö, sitten on ollut muutamia vuosia, taisi olla 4-5 vuotta välillä liikelaitoksena ja sitten yhtiönä ja sen jälkeen avoimessa kilpailutilanteessa markkinoille. Ensin in-house-yhtiö ja nyt sitten tällainen avoimessa tilanteessa markkinoilla oleva. Voisi sanoa, että siinä on varmasti siinä prosessissa nähty kaikenlaista, eli voisi sanoa, että jos uudestaan saisi asioita tehdä, mä olen ollut mukana käytännössä sitä nettoyksikkövaiheesta lähtien, ollut liikelaitostamassa, ollut sitten yhtiöittämässä, tehnyt niitä in-house-sopimuksia ja myös sitten sitä avointa markkinatilannetta. Ollaan käyty, voisi sanoa, sellaisessa kuolemanlaaksovaiheessa, jolla on mietitty sitä, että onko pääoma tilanne, miten rahoituksellisesti tämä yhtiö pysyy pystyssä ja miten se markkinoilla pärjää. Sanoisin näin, että siinä ollaan nähty se, että jos on erittäin osaava ja asiantunteva henkilöstö, niin se kantaa tämän kuolemanlaaksovaiheenkin yli, vaikka markkinat
kolhii tällaista pientä kunnallista yritystä hyvin herkästi. Nyt ei ole tilanne ollenkaan paha. Yhtiö pärjää hyvin omillaan ja laajenee ja niin edelleen. Voin sanoa, että on onnistunut yhtiöittämiskeissä. Tänne saisiko mikrofonia? Anneli Kiiski-Rusko ja Raision yhteistoiminta-alue. Tuossa oli äsken puhetta, tai kysyitte sitä lomaa, tai joku oli kysynyt sitä lomaoikeutta. Lomaoikeus, jos on julkisella palveluksessa, niin se tietysti säilyy semmoisena. Mutta jos sä siirryt julkiselta yksityiselle, niin siirtyy yleisen lomaoikeuden piiriin. Se onkin se ongelma tällä hetkellä. Kevalta poistuu jatkuva vuoto yksityiselle puolelle, eli Kevan vakuutusrahat, eläkevakuutusrahat pienenee, että se on semmoinen. Muutenkin mua huolestuttaa tämä henkilö, mä olen ennen ollut luottamusmiehenä, niin huolestuttaa henkilöstön asema sillä tavalla, että pienissäkin muutoksissa aina on otettu henkilöstö mukaan muutokseen. Ja nyt tätä muutosta tehdään tuolla Arkadianmäellä ja muutetaan niin paljon, että tämmöinenkin ihminen, joka on aktiivisesti seurannut näitä muutoksia, niin ei tahdo millään pysyä mukana. Niin kyllä näillä on varmaan, kuulkaa, tuskallinen olo näillä ihmisillä, jotka ovat näillä työpaikoilla, kun ei tiedä, missä minä olen sitten töissä. Ei voida sanoa vielä 1.1.2019, niin kuin ministeri sanoi, mutta jossain aikavälyksellä, varmaan 23 mennessä, on jo aika paljon selvinnyt nämä paikat. Ja mä niin kuin todellakin toivoisin sydämestäni, että sinne otettaisiin myös nyt pikkuhiljaa jo se henkilöstö. Mä tuossa Tehyn osaston kanssa puhuin, ja ei heillä ole vielä niin kuin minkäännäköistä tietoa siitä, että miten henkilöstöä ruvetaan sopeuttamaan. Meillä ei siirtynyt kuin yksi pieni sairaala kaupungilta sairaanhoitopiirille, ja niitä sopeutettiin melkein vuosi siihen. Et tässä on teillä niin kuin tähtäintä sinne yläpäähän, että miten täytyy ruveta sopeuttamaan. Kiitos, ei mulla ole mitään kysymystä sen paremmin. Joo, ihan hyvä puheenvuoro. Annetaan aplodit. Onko muuta mielen päällä nyt, joka mietityttää, niin nyt on mahdollisuus kertoa. Että tuosta yhtiöittämisestä ja näistä palveluista, niin se, mikä minua itseäni on niin kuin ihmetyttänyt, että kun sosiaalipuolesta puhutaan hirveän vähän tämän uudistuksen yhteydessä, ja sitten kuitenkin, niin nimenomaan siellä sosiaalipuolella on erittäin paljon esimerkkejä tästä, että siellä on toimintaa, jota tuottaa joku säätiö tai joku muu. Ja onko tämä sellaisia, jotka voisivat kertoa hyviä esimerkkejä näistä? Ei. Onko teillä tästä? Niitä varmasti riittää. Mä luulen, että sosiaalipuoli on vaan aika monelle toimijalle kuitenkin vähän vieraampi. Et me mennään usein se terveys edellä. Tässä nyt vaan täytyy olla sosiaalipuolen vahva ja tuoda se äänensä kovasti kuuluviin. Niin, ja siis mä itse asiassa toi on hirveän hyvä kommentti, ja mä ehkä haluaisin korostaa sitä, että nyt niin kun unohdetaan hetkeksi professiot ja te ja tämän tyyppiset asiat ja aletaan miettiä se asiakkaan todellisia tarpeita, minkälaista osaamista, mitä palveluita siihen tarvitaan ja näin edelleen. Että nyt jos me mennään ne professiot, niin sanotusti nämä niin kuin kapeat, syvät siilot edelleen muotoilemaan sitä uutta sotea, niin me ehkä pidetään ne pysyvinä ja unohdetaan, että nämä ei välttämättä tällaisinaan ole juuri niitä, mitä tarvitaan, vaan siellä on osaamista, joka vaan pitää ehkä muotoilla vähän eri tavalla näkyviin erilaisessa muodossa, et sekin olisi mun mielestä hyvä muistaa. No niin, no nyt saat sanoa ihan pienet loppusanat, Ville piti ja omansa. Kommentti itse asiassa tähän sinun äskeiseen puheenvuoroosi, niin täälläkin on kaupunkien edustajia, missä nyt ollaan ihan aidosti lähtemässä liikkeelle siinä, että miten henkilöstöä valmennetaan tähän muutokseen. Eli nyt on herätty ja ryhdytään toimimaan, eli asiat ei näytä yhtään niin synkältä. Haluaako Vesa sanoa loppusanat? Joo, kyllähän tuo muutos on se, joka haastaa monella rintamalla, ja kyllä tämä henkilöstön epävarmuus, edelleenkin siihen viittaan, että meillä on näitä yksityisiä isojakin toimijoita, jotka tällä hetkellä rekrytoi täyttä päätä uusia ihmisiä, tai sanotaan sitä uuteen tilanteeseen ihmisiä, ja jos,
julkinen sektori ei pysty niin kuin tätä viemään johdonmukaisesti läpi ja ottamaan henkilöstöä mukaan tähän valmisteluun, niin se henkilöstö pian karkaa pois. Kiitos yleisölle, kiitos meidän asiantuntijat ja hyviä päiviä. Huomenna jatkuu. Kiitos.